Moikka! Mä oon Siini Helminen ja mä oon Elina Pihkankaan kanssa päättänyt perustaa tällaisen vlogin, jonka nimi on For YA. Me ollaan molemmat YA-kirjailijoita, molemmat tykätään lukea YAta, joten tää tuntui meidän mielestä siltä, että tuosta YA-kirjallisuudesta ei keskustella tarpeeksi paljon ja kaikki ei myöskään tiedä, mitä se on. Joten sitten tämä vlogin olisi tarkoitus olla tämmöinen paikka, jossa voitaisiin vähän jakaa tietoa ja sitten keskustella ja sellaista. Ja mä tosiaan oon itse kirjoittanut sellaisen urbaanin fantasiasarjan kuin Väkiveriset. Ja siinä on nyt ilmestynyt 3 osaa. Toi Kaarnan kätkössä oli eka ja sitten oli Kiven sisässä. Ja nyt mun Veden vallassa julkaistiin tässä. Ihan vasta, julkkarit vasta ensi viikolla. Ja mä tosiaan sen lisäksi, että mä oon itse nuorten kirjailija, niin mä oon kirjastonhoitaja ja kirjavinkkari, joten tää nuorten kirjoista vinkkaaminen tuntui mulle tosi semmoselta luontevalta jutulta, että mä haluun itse keskustella ja lukea ja puhua näistä kirjoista, joita mä rakastan. Ja tosiaan niin mun oma tausta on se, että mä oon ollut valtava Harry Potter-fani tosi pitkään, eli Kaskumaan fantasia on se mun kaikkein suurin suosikki, mutta mä luen kyllä myös realistista YA:ta aika paljon. Nyt viimeksi oon lukenut ton Holy Warner Norman trilogian, josta tykkäsin tosi paljon tosta ulkomaisen puolelta. Ja kotimaisesta mä oon just lukenut tällaisen Anni ja Nikaman Taikuri ja Taikuri ja tasku varas, joka mulla on parhaillaan tässä kesken, ja mä oon tykännyt kyllä siitä tosi paljon. Ja sitten, no, Cassandra Clarein tämän Shadowhunters-kirjasarjan aloitus, niin se kyllä oli tosi vetävä ja on tätä Shadowhunters Netflix-sarjaakin vähän tullut katseltua tässä lähiaikoina. Ja vaikka tämä fantasia onkin mun suurin suosikki, niin tosiaan realistisista esimerkiksi tämä Jennifer Nivenin Yksi täydellinen päivä ja sitten tämä Sarah Crossanin Yksi, niin on kyllä molemmat itkettänyt, että kyllä mä myös semmosista tykkään. Ja saa nähdä nyt, että mitä tästä vlogista syntyy.